Uusi kerta taas. Täällä oli Pimpeli oli ja täällä oli Jyp vastaa KKK tänään ja aika hyvä peli oli. Hyvä peli oli. Mun mielestä hyvä peli oli mun mielestä tänään peli. Eilen peli Jypinä. Ja Jypin kopan on aika hyvä ollut ja kantaa Jypin kopana, niin tehdään Jypin kopana, tehdään hyvin kopana, mutta Jyp on pelannut hyvin pelannut ja osaan arvottaa Jyppiä aika hyviä. Mä näytän yhden pelaajan, minkä mä haluan teidän esittää tästä. Mä lapin tässä samalla. Eli Jyp pelaa aika hyvin pelaajan, Jytti pelas. Pelaas jo. En ole sanonut jo Jypilehtelä. Oi, aika hyvä voitto, Jypille oli hyvä voitto. Mutta en osaa sanoa, onko Jypille aika hyvä voitto tänä pokkina, mutta mä tiedän, että Jypille oli aika paras pelaaja. Yppelää mä tiedän, että on tämä. Tuommoinen pelaa nimi numero, niin kantaa. Ei muuten äänettynyt pelaaja, en mä jättynyt, kun mä kiinnostun. Oho. Niin toinen pelaaja, mitä Jypillä on yksi hyvä, niin tietää ton pelaajan numero. Mutta Jyp on aika hyvä pelaa, oli hyvä pelas. Ja Jyp on nyt nuokella kolmantena, jee! Yeah! Nuokella kolmantena, jee, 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 nuokella kolmantena, jee, jee, hyvä Jyp, hyvä Jyp, hyvä Jyp, hyvä Jyp, hyvä Jyp. Ja tästä tulee Jypi-piis kohta. No, ei vaan. Jypi-piis tulee kohta, Jypi-piis, mä voin soimaan Jypi-piis, koska mun puhutaan jälkeen sitä. Eli, no, jatketaan tästä taas niitä. Jypi on pelaa hyvin pelannut Jypi. Ja me odotetaan tehdä Jypille, osataan tehdä kaiken, että Jypille koko pano Jypin aika hyvää. Nyt on ollut hyvä koko pano, mutta joo, Jyppi pitää koko pano pelata hyvin koko pano. Mutta jos haluat Jypille koko pano vietää Jypille, niin sijaan, niin runkosia, niin me voin tästä nyt kertoa runkosia. Jyp on tää on persestä. Oi, tää on pippurista. En saa sitä. Joo, en minä luu etenkään luua mitään. En nyt tätä haluu. Mä oon kaikki vienyt. Ei mitään. Ei voi. Mutta joo, nyt on pelannut hyvin pelannut Jyppiä. Ja Jypille annetaan pistesaali nyt tänä päivänä, niin aika hyvä oli Jyp vastaan KKK peli ja Jyp pelaa aika hyvin, kun pelasi ja antoi rankoja, tuli rankoja Jypillekin. Mutta aika hyvä peli, siis oli Jypille, oli hyvä peli. Koska mä en osaa sanoa, mitä Jypille. Tuo peli oli aika paras meillä nyt tänä päivänä. Mitä me nyt tietää. Mutta jos Jyppi haluaa voittaa vielä tästä runkosijana, on nyt kolmotena. Ja päättää vielä ottelu aika hyvin. Ja me ollaan toivottu vielä ottelua. Ei päätä Venäjä-otteluun. Ja sitä me toivotaan aika parhaat, että Venäjä-ottelu päättää. Venäjä-ottelu. Ja Venäjä-ottelu pääsee aika helposti päätään. Eli Venäjä-ottelu haluaa
Joo, minä ottelu haluaa Vinjan ottelu, niin kyllä siellä on aika parasta se Vinjan ottelu. Mun mielestä, jos mä tiedän se Vinjan ottelu yleensä. Jyp on pelannut hyvin pelannut ja Jyp pelaa aika parasti hyvin ja pitää pelata hyvin. Ja mutta jos Jyp ei pelaa hyvin, niin se on meidän kaskolla aika huono. Jypin kohdalta, jos nyt pelaa huonosti pelaa, niin meillä ei voi muuta sanoa pippurit. Ei meillä pippuri. Mutta meillä eilen vähän piip. Tänään jees, ihan hyvä peli. Sitten mulla on tänään tätä vähän ihan siellä tälle. Kaunisti tälle, mulla on hienompaa itselle kaikkea, mutta Jypin peli oli Jypin peli. Hyvä paita olla. No, en mä tupeta, mä oon tupeta millä vapaa mä haluan, mulla on aina liippi aihe kuin muu hattu, mulla on niin millainen hattu, mulla on itsekin leikattu hiulelle jotain. Mutta kyllä, se että mitä te haluatte tehdä, niin mitä mun tulee mieleen, että teette ne biopakkeille, niin siellä biopakkeja on hyviä biopakkeja Jypissä ja Jyp on aika hyvin pelannut, mutta nyt, jos mä otan tänä vuonna poistaa vielä minä olen, jos se halutaan pokaaria ja mitali, niin kyllä me estä saalaa sen. Saalaa melkein. En lupaa tästä vielä mitään vinaottelusta, mutta katsotaan miten vinaottelu käy. Lupaako mitään Jypistä mitään, mutta Jyp on ymin pelannut, kyllä pelannut, niin en mä paha sanoa, että Jyp on aika hyvin pelannut ja pelannut jo. Tänä päivänä ei pelaa aika vitun hyvin. Anteeksi ole. Ei, tässä on ton leimasin. Mutta laitetaan musiikkia nyt toimimaan kohteelle Jypin musiikki. Näh, oota hetki pieni siinä. Mitä me puhutaan nyt? Eihän tekee Jypin jotain, kun Jypin tai Jypin tuote, me ei myyä Jypin tuotteita, me ei myyä, mutta me lähdetään Jypin tuotteita vaan jo. Jee, Jyppi! Hyvä Jyppi, hyvä Jyppi, hyvä Jyppi! Mutta
Mäkilä! Hyvää iltaa kaikille! Hyvää iltaa Jaakko Mäkilä! Hyvää iltaa kaikille! Ja kaikille ihan oikein parasta onnea! Kaikille! Mitä ootte parisuutta ja ootte kaikille! Hyvää iltaa kaikille! Tästä jatketaan huomenna lisää! Ja me ollaan hereillä, me ollaan aina virkeillä, me ollaan kaikki virkeillä, kaikki on virkeillä, ei kaikki ole mitään haittaa, kaikki on virkeillä. Kaikki on virkeillä, kaikki kieltä vaan lukee, kaikki on virkeillä, kaikkikin virkeillä, kaikkikin hereillä, kaikki on hereillä, nyt on hereillä, maailmat on hereillä, kaikki on hereillä. Kaikki onnistuu jypillä, kaikki on hereillä, maailmat on hereillä, me on hereillä. Kaikki pysyy ihan kunnossa kaikille. Tänkevä iltaa sinne kaikille. RPK kiittää kaikille tästä illasta kaikille. Ja teille kaikkea hyvää iltaa kaikille. Ja nähdään taas huomenna uudestaan, kun peisyyskuutta maailmataan. Nähdään taas huomenna uudestaan. Kaikille hyvää iltaa kaikille. Mut mennään vielä kiitos ja minä jo laitan kaikille Jypin tuotteet tuolta. Meillä on siellä lemmelit kun meillä Jypin tuotteet vaan haluaa Jypin tuotteet meille. Ja täällä Jypin tuotteet. Meillä on kilpailu Jypin. Eli voittaa Jypin tuotteet, mutta voittaa tietää Jypin historiaa jostain. Ja meillä on Jippo voittaa Suomessa ja meillä on mitäkin. Ja me kilpaillaan ja annetaan paljon ihmisiä. Voittaa ne paljon voittaa. Kaikki ihmiset voi voittaa paljon voittaa. Mutta se on näin kenen, että voittaa kun sun paljon voittaa. Ja se on aika mitä voittaa paljon voittaa. Ja meillä on kilpailu Jipistä. Mitä Jipi kuuluu Jipille. Meillä on kilpailu. Kaikille! Hyvää iltaa kaikille! Mulle kaikille! Nähdään taas huomenna! Heippa!